Oikein massiivista päivää taas jälleen kerran kaikille ja tervetuloa seuraamaan uutta videoa. Se on se rantapäivä taas pitkästä aikaa. Viimeksi käytiin vähän aika sitten rannalla. Hyvä sää, mä oon kattonut viikon sääennusteen. Hitosti sadetta edessä ja hitosti sadetta takanapäin. Mutta nyt kun paistaa aurinko ja se kestää vaan tämän päivän, kun oikeasti paistaa aurinko ja ylhäällä ei ole paljon pilviä auringon tiellä. Nyt on pilvistä sadetta luvattu tulevaisuuteen ja pilvistä sadetta takana päin oikeastaan ollut melkein koko kesä. Niin nyt tartutaan tuumasta toimeen ja nautitaan rantasäästä, kun on tämä mahdollista. Menee Harrin kanssa tosi hyvin. Harri on mahtava kaveri, asustaa täällä mun kanssa. Käytiin vähän läpi aikaisemmalla videolla. Etsitään Harri, missä on Harri? Harry boy. Harri on vielä nuori. Harri on todella nuori vielä. Se ei ole vielä the man. Se on the boy, mutta se kasvaa maniksi. Mä oon löytänyt sua pikku palleroinen. Mulla on Harrylle ostettu nyt, tää on oikeastaan ketkä me. Mä oon ostanut Harrylle omenapunoksia. Sieltä on maistanut niitä. Tänään on ensimmäistä kertaa testissä vuoteen. Tähän vuoteen. Omenapunokset. Vai mitä, Harry? Ulkona on ihan järjettömän hyvä sää. Ei pilven pilvää. 24 astetta lämmintä. 24 astetta lämmintä. Mulla on kala uunissa. Mä oon tehnyt perunamuussin. Kurkataan miten näyttää kala. 200 grammaa. Pitäisi alkaa poikimaan ja syömään ennen lähtöä. Kalaa ja perunamuussi. Tosi ilkeä tää valaistus, näyttää tosi tylsältä. Jotkut saattaa kelaa, että missä mun kattolampu on, että eikö sulla ole varaa ostaa kattolampua vai miksi sä elät pimeässä, eikö sulla vaan ole lampu, et sä tykkää lampuista. Johtuu aivan siitä, että mut puuttuu johtokuoria, mä en saa lamppua kiinnitettyä kattoon ilman työkalua, mut mulla on se lamppu. Mulla on ollut se pidempään. Takaa tosi paljon Harryn herkkuja edessä. Näeks mä sen lampun täältä? Vittu mä en näe mun lamppua, se on siellä jossain. Mä lähden nyt roudaan näitä ruokia tästä pois edestä, koska se ei ole nyt olennainen asia, vaan se, että mulla on se lamppu, mutta mä tarvitsen työkalu. Mistä semmonen? En viittis ostaa, kun droidillani on kyseinen työkalu, mutta se ei ole nyt vaan käytettävissä. Ehkä mä lainaan sitä vielä jonain päivänä. Hän saa tuua sen mulle ja Harrylle. Me tarvitaan elämäämme valoa enemmän. Vai mitä, Harry? Valoa. Enemmän valoa. En mä tiedä, kyllä onks Harry munkaan samaa mieltä. Sillä varmaan kelpaisi vaan luonnonvalo. Nam nam, onks uutta ruohoa? Nam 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 nam. Uutta ruohoa. Nam, maistuu. Harrille maistuu. Käyty Harrynkaan lenkkeille, ollaan ulkoiltu paljon nyt kesän alkupuolella. Ja itse asiassa joka päivä melkein käyty ulkona. Ei tässä mitään, hei mä syön. Lähdetään sitten rantsulle, mä laitan kamppeet kokoon. Ehkä näette jotain pientä klippiä kamppeitten laitosta. Palaillaan. Uimasortsit jalkaan, niin pääsee sit nopeasti hyppää pulikoimaan veteen. Tarttu tämmönen mukaan. Sekä repus on toinen. Mulla on 3 lavaa Coca-Colaa. Toi on nykyään tosi paljon kokista, mun pitäisi ehkä vähän vähentää. Tai en mä tiedä. Nyt se on ollut mietinnän alla. Ei oo ensimmäinen kerta. Välillä mä ostan pidemmäksi aikaa 6 lavaa helposti. Ja sit siinä kuukauden mittaan niitä lipittelen striimien ääressä. Siitä puheen ollen, tänään pitäisi käydä striimaa. Ollaan nyt pelikanavalle lähiaikoina pitämässä 24 tunnin pelistriimiä. Kannattaa saapua paikalle. Ehkä siellä suoritetaan arvontoja kanavaan liittyen.
Tervetuloa paikalle. Laittaa muun muassa Simpsonia, ehkä Slyta, ehkä Minecraftia, ehkä vähän GTAta. Pitkiä striimejä tulossa. Muutenkin kuin vain 24H striimi per kipale. Eli siis useampia striimejä tulossa pelikanavalle. Tulkaa sinne kanssa. Matkaa, ehkä mä bussista kuvailen jotain klippiä. Ei oo pitkä matka. Katsotaan nyt päästäänkö sinne perille vai muuttuuko reitit ja suunnitelmat. Sen näkee nyt matkalla. Aika ryysi tää toinen kenkä, mutta meillä päin on ollut tapana käyttää loppuun saakka. Kyllä nämä vielä toimii. Ei sateella, ei lumessa, mutta tälleen kesäsi. Ei kerää oikeastaan santaa juuri ollenkaan asfaltilla, mutta eri asia voi olla, kun päästään sinne rannalle. Mä ajattelin vaihtaa ja poiketa vähän suunnitelmasta. Vaihtaa ja poiketa. Mennään toiselle rannalle. Mä en löytänyt sijaintia sille kyseiselle rannalle viheriin, vaan sen pienemmän Lippajärven puoliskon rannan, mutta se on vähän ehkä tylsä. Ettei ihan vielä tuon bussi, siitä menee nyt joku bussi ohi. Mut mennään Munkkiniemeen, siellä on vähän isompi ranta, toivottavasti ei paljon porukkaa, mutta ei se mitään, vaikka siellä olisikin porukkaa enemmän. Kaikilla on kumminkin oikeus nauttia kesäpäivästä ennen kaikkea kyseisestä rannasta. Varmaan matkalta jotain klippiä, perinteistä klippiä, jotain matkaa joo, näette vähän matkaa. Voi olla, että jäädään Lepuskissa, siitä kävellään, pieni matka kävelyä, mutta se tekee hyvää. Nää vähän maisemia ja niin poispäin. Tää on hyvä sää. On luvattu sadetta tulevaisuuteen. Sateella striimaillaan ja hyvällä säällä ollaan sitten ulkona. Siinä on mun mielestä jonkin verran plääniä. Leppavaaraa. Tästä kävellään nyt sitten Munkkiniemeen. Mennään Perkkaan kautta. Täällä on hyviä reittejä. Rauhallisia ja luontoisia ja elosia. Käyn tässä K-Marketissa. Käyn hakemaan vähän herkkuhuuleen täytettä. Huulen täytettä. En mitä tahansa, vaan nikotiinipusseja. Varmaan tuossa K-Marketilla käyn. Nyt ollaan Leppävaarassa. Täällä on ihmisiä. K-Marketti edessä päin. Ei pitkä matka. Varmaan klippejä vielä matkan varrella jonkin verran. Todennäköisesti. Mitä siistimpi reitti, niin sitä siistimpi alkaa kuvaamaan. Mä käyn tuossa K-Marketissa. Kyllä mä ajattelin, että me mennään bussilla Perkkaalle. Perkkaalle jatkuu kävelyllä matka. Miksi Perkkaalle bussilla? Pikku matka. Siitä loput sit kävelyä. Mun mielestä ihan frees ja virkistävää. Ei tarvi koko matkaa kävellä.
5 minuuttia bussiin, ei pitkä aika. Paljon busseja parkissa, kohta lähtee bussiin. Jep, 5 minuuttia näkyy aikataulussa. Ei, 2 minuuttia, 1 minuutti itse asiassa, 2 minuuttia. 1 minuutti, niin bussi tulee. Lyhyt ajomatka Perkkaalle ja Perkkaalta jatkuu sit kävellen matkamme kohti Uimarantaa. Mä en tiedä mikä people-tilanne, paljon siellä on ihmisiä tähän aikaan ja tähän aikaan vuodesta. Onks jengi aloittanut rantailu ja rantasäät? Jos ootte, niin laittakaa kommentteja. Meillähän alkoi viime videolla monen vuoden ensimmäiset. Ollaan laiturilla 18, pysäkki 18, junalaituri toisella puolella. Niitä ei oo se enempää, muutaman kappale Leppävaara Cityssä. Tunnelma on rauhallinen, ihmisiä piipuu ja vaapuu, kävelee ja harvat notkuu. Ympäri teitä pyöräilijöitä liikkeellä, niin kuin myös sähköpyöräilijöitä. Bussista hypätty. Perkkaan suunnilla. Reittimatkaa, mitä ehkä kilometri kävelyä. Niin tulee siisti silta matkan varrella vastaan. On musta ihan siisti silta. Toivottavasti me mennään nyt oikeaan suuntaan. Leppävaaraa ja Espoota uudistetaan edelleen. Sitä jatketaan, rempataan jo valmista ja hyvää. Tai uutta taas tulee tilalle. Ja aina kun mä tuun Leppävaaraan ja nimenomaan Leppävaaraa, täällä on jotain uutta. Jos ei itse Leppävaarassa, mutta lähinnä nyt Perkkaalla keskitin huomioni toiseen suuntaan. Järkyttävästi uusia taloja. Mut jos ei itse Lepuskissa ole jotain uutta, niin sit matkan varrella. Muun muassa tänään mä näin taas jotain uutta. Ja se uusi oli liikenneympyrä ja paljon räjäytettyjä kohtia maassa. Ja se oli mielenkiintoista, että miksi ja minkä takia. Mut jotain siellä rakennetaan, se oli matkan varrella. Mä en tainnut siitä just klippiä ottaa. Ei ollut siisti näky. Mut sit kun sitä valmistetaan ja se etenee, niin sit se voi olla siisti näky. Mut varmaan sit sillalta tulee vielä jotain klippiä ennen rantaa. Mennään nyt sillan ali. Tää ei oo se silta. Vaan sit kun me ylitetään vettä, niin siellä on silta. Tää ei oo se silta, mutta on tästä silta. Moottoritie ja alikulkutunneli. Fotobomban foto mukaan. Hieno kuva, hei. Onks hieno kuva? Mun mielestä on 5/5. Mä miettisin vahvasti, että mä tulisin tänne kalastaa vielä joku päivä. Täällä on kyllä siistiä aluetta. Käytiin täällä friendin kanssa itse asiassa varmaan 10 vuotta sitten. Ajettiin pyörää, samat suunnitelmat, kelattiin ottaa aurinkoa ilman uintia. Lähellä toisiaan, mutta ihan eri asiat. Vähän liittyy toisiinsa. Mut hei, täällä on siistiä. Täällä on kaislikkoa, vettä, täällä on varmaan paljon kaloja. Mä itse asiassa nähnyt täällä kalasta. Onko siellä nytkin joku kalalla? Joku kalastaa. Hei! Vuoden ensimmäinen kalastaja löydetty. Spotattu tällä videolla tässä tänään. Tänä kesäisenä päivänä. Kyllä, on kalastaja. Siellä se vittu on. Siellä se on. Hyvin tähän päivään, kun on lohta syöty. PTV. Mulla on myös tonnikala. Tonnikala on koukuttavaa. Ihan siinä myös, missä lohikin. Ahvenet on ihan oma juttu. Niin kuin myös särjet. Missä on paljon ruotoja. Tää vaan vittu kalastaa. Onks tänään kala onni? Vai? Mikä päivä tänään on? Meille se on rantapäivä. Koska tänne onnekin hei pulahtaa uimaan. Tässä on se ranta kyllä ihan vieressä. Kato vähän enemmän suoraan eteenpäin, niin tuolla
Joo, kyllä se rantailu kyllä tällä kertaa jää. Ei täällä oo enää mitään vanhaa kunnon rantaa. Missä se oikein on? Mä näen tonne toiselle puolelle, mutta toi on niin minimaalinen nähden siihen, missä mä oon uinut silloin vuosina. Vuosina kun tekin ootte ehkä jopa ollut paikalla ja nähnyt tätä sisältöä, mitä on siihen aikaan tuotettu. Ei jumalauta, missä meidän vanha kunnon ranta on? Mut hei, mä löysin itselleni apajapaikan. Se on tässä mun takana. Mä käyn pulikoimaan tuolla. Toivottavasti tulee äkkisyvää ja ei olisi paljon kiviä tiellä. Kalastaja spotattu. Toinen kalastaja tällä videolla. Käyttekö te usein kalassa? Mä kalastelen aina silloin kun on mahdollista. Tää vuoteen mun pitäisi hommaa oma uusi virveli tai uusi onki. Mä en oikeesti mitä tästä tulee, mutta lähdetään selvittää sitä. Mulla on kamerasuoja mukana, te tuutte messiin. Mä pidän huolen siitä. Mennään varovasti. Tää on varmaan jotain ihan paskavettä, tässä on kaislikkoa. Tästä ei oo käärmeitä. Tästä mä en pelästä kaikki kaloja tästä pois. Ei oo enää vanhaa kunnon rantaa. Oliko se joskus tuolla toisella puolella? Ja siellä olisi paljon enemmän tilaa ja isompi ranta. Tässä ei oo enää hitto rantaa. Vai onko se jossain muualla? Pidemmällä? Onko se enemmän sit jossain tuolla päin? No mut tää kelpaa mulle hyvin. Tässä on paljon ihmisiä. Mä haluan nähdä käärmeitä silloin kun mä uin. Mennään uimaan, mä otan teidät messiin. Toivottavasti täällä ei oo rapuja. Saatana, täällä on paljon Oli kyllä virkistävä käydä pulikoimassa. Kesän ekat saa jatkoonsa. Ainoa vaan, että tässä oli tosi paljon isoja kiviä ihan pitemmällekin. En suosittele tällaisia spotteja, mutta kyllä tää oli niinku mukava pitkästä aikaa tässä. Kun en oo ikinä tässä käynyt pulikoimassa. Ja viime uintikerrasta olikin jo sen verran aikaa, mitä se video nyt pamahti sinne tubeen. On kyllä ihan rauhallinen. Tässä on joku kalastaja vieressä kalastaa. Videon toka kalaukkeli. Nyt ei oo lumipalloja. Jalkapalloja löytyy. Paskahan levisi ilmaan. Ei voi minkään. Ei voi minkään. Ei, onks tää simpukoita? Ei oo simpukoitakaan. Paljon kiviä. Ihan fresh oli. Puitetaan vähän linssiä. Aurinko jatkaa paistoonsa. Mä jatkan grillaantumista. No ihan niin lämmin ei oo, mutta oispa mahdollinen maa-ampiaispesä. Tonne meni ampiaisiin. Tässä on itse asiassa aika paljon nyt pyörinyt. Kun mä tulin tähän, tässä lenteli ampiaisiin. Koko ajan vetelee amppari. Siinä on amppari. Vittu. Mä en tykkää. Mä oon joskus pistänyt suoraan nenää. Oltiin mökillä. Suoraan nenää ampiainen. Hyppäsin siis semmosen kaiteen yli. Siinä oli paljon amppareita. Se lähti mun perään se amppari ja se pisti mua nenää. Nenää vähän turpas. Siinä mennään. Sinne takas vaan. Varoitus. Täällä lentelee amppareet. Todennäköisesti joku maa-ampiaispesä. Tuossa meni mun yläpuolella kans just. Täällä kalliokivettymän reunalla. Jossain täällä väleissä. Hyvin todennäköisesti. Ihan fresh, hei. Mä voisin korkkaa juoman. Tai itse asiassa mä korkkaan sen vähän myöhemmin matkalla. Tässä on kumminkin kävely jonkin verran. Mä menen Leppävaaraan
Leppävaarasta sit hyppään takaisin bussiin. Ellei sitten tästä moottoritien varresta. Mahdollisesti vois mennä suoraan mun kotiin yksi bussi. Mä lähden selvittää ja lähden käppäilemään palaillaan matkalla. Tuossa uidessa tuli mieleen, että varmaan se ranta jossain tuolla päin. Muistelen nuoruusvuosia, kun ajelin tuolta pyörällä yksin ja kavereitten kanssa. Se on itse asiassa varmaan tuo vähän matkan päässä. En nyt muista, että oliko tässä joku pieni silta, minkä pystyi ylittämään. Nyt tässä ei ole ainakaan siltaa. Vähän heikko toi pusikon takana oleva ranta. En sinne. Kyllä tää natsas tähän väliin ja varsinkin pitkästä aikaa bussijainti pikkuapaja. Videosta aiemmin oli puhe, kannattaa ottaa Descriptionista linkki haltuun. Täällä oli otettu aurinkoa ja oli ihan fresh. Mut siitä on varmaan lähes 10 vuotta aikaa. Tän kanavan ensimmäisiä videoita kannattaa ottaa haltuun. Way back. Alettu saapuu määrän päähän noin 10 minuuttia bussiin. Mä juon mun kesäisen Megaforcen. Ja sit pitäisikin tulla jo bussia. Hyvä, mä oon oikealla pysäkillä. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä hyppään bussiin kyseiseltä bussipysäkiltä nimeltä Leppäsolmu. Täällä oikeesti ollaan. Mä oon useasti kulkenut tästä bussilla ohi. Ihan siis sikapitkä aika sitten. Ja nyt mä oon ite tässä bussipysäkillä. Joo, 10 minuuttia niin bussi tulee. Ai että. Tasan 10 minsaa. Tänään on bussivuorot mennyt tosi kohilleensa. Siis yllättävän kohilleensa. Ei pahemmin myöhästelyä tän päivän ajalta. Ja aikataulut on matchannut omaan meininkiin. Tää vielä. Sit himaa striimailee. Ottaa Simpson striimiä. Kyllä mä todennäköisesti tän videon laitan purkkiin. Sit mä rupeen aloittaa live-striimiä pelikanavan puolella. Jos katsot video nyt, kannattaa siirtyä tässä kohti pelikanavalle. Tai vähintäänkin avaa se sinne selaimeen toiselle välilehdelle. Tuu sinne jubaa. Tänään aloitetaan Let's Playtä. Just pääsin himaa. Nyt loppupäivä editointiin ja striimailuun. Aloitetaan Simpsons videopelin läpipeluun. Pelikanavan puolella. Tulkaa nyt heti sinne. Siellä varmaan striimiot tulilla, kun näet tän video. Oli rentouttava käydä uimassa. Mut kun mä nousin sieltä vedestä ja lähdin kävelemään, mulla tuli heti hirveä hiki ja kuuma. Nyt freeseytyneenä vaihan paidan, laitoin dödöt. Olen kuin uusi ihminen. Jaksan taas editoida ja tehdä teille matskua pelikanavankin puolella. Oli siistiä, oli ihmisiä. Rannalla ei. No, meidän ranta olikin napaja. Mut tosi siisti päivä. Mut loppupäivä vielä edessä. Tähän asti. Nyt jatketaan. Mä toivon, että me näen sut siellä pelikanavan puolella striimissä chatissa. Chattaillaan siellä, tuu sinne paikalle. Ei mulla muuta. Tuliks Harrisonan videolle näkemisiin, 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 näkemisiin. Näkemisiin. Sano videolle heippa.